Sä olet luonut mielenkiintoisen pelimaailman. Ketä kiinnostaa? Mä oon Ilmari, Merhealin luoja ja pelinjohtaja, ja tässä on mun 5 vinkkiä siitä, miten sä saat sun pelaajat kiinnostumaan siitä sun maailmasta. Eka juttu, raamit on rakkautta. Tällä mä tarkoitan sitä, että mieti sen sun pelimaailman rajat. Minkälainen lajityyppi se on? Mikä TV-sarja se esimerkiksi voisi olla? Tää auttaa pelaajat muodostamaan odotuksia sitä sun maailmaa kohtaan ja helpottaa heidän hahmon luontia. Merheal on esimerkiksi taikuuden riivaama synkän fantasian manner, jossa valtava taianomainen sota on päättynyt ja sen jälkimainingeissa velhometsästäjät metsästää viimeisiä taian käyttäjiä. Tällaisen alustuksen jälkeen pelaajat tietää tehdä synkän backstoryn riivaaman velhometsästäjän, joka ei luovu mistään taikuutta jahdatessaan. Mutta tällainen hahmo ei ehkä sopisi vaikka herttaiseen taikakoulukampanjaan, jossa kaikki harjoittelee kirkassilmäisinä ensimmäisiä country-ploitsujaan. Näillä selkeillä odotuksilla me vältytään siltä, että tulee sitten vähän vähemmän niitä velhometsästäjiä sinne taikakouluasetelmaan. Toinen juttu. Sido maailmanrakennus osaksi pelimekaniikkaa sekä tarinankerrontaa. Pelaajat vaikuttaa siihen maailmaan yleensä pelimekaniikan sekä niiden tarinallisten ongelmien kautta. Joten jos sun maailman rakennus tarjoaa heille avaimia onnistua, niin he ovat paljon kiinnostuneempia siitä, mitä sun maailmassa tapahtuu. Synkässä Merhealissa esimerkiksi pelaajat pelaa velhometsästäjiä, ja kun he etsivät taianomaisia uhkia, on heille tärkeää tietää, että Merhealin maassa ainoastaan haltijat ja minuarien kansa pystyvät taikuuteen, siinä missä ihmisille se on täysin saavuttamatonta. Ja pelimekaniikka tukee tätä faktaa myös, koska velhometsästäjät, jotka useimmat ovat ihmisiä, niin heidän pelaajillaan ei ole tietoa siitä, miten taikuus pelimekaanisesti toimii tässä maailmassa. Se on jotain saavuttamatonta ja erikoista, joten se jää pelinjohtajan määriteltäväksi, kun taas pelaajat itsessään keskittyvät pelimekaanisesti muihin kykyihin. Kolmantena, älä pelkästään kerro. Tällä mä tarkoitan sitä, että sun maailman rakennuksessa saattaa olla piirteitä, jotka pelaajien on hyvä tunnistaa ja ymmärtää. Usein käy niin, että pelinjohtaja päätyy ihan vaan kertomaan, että tämä kuningas hallitsi näin monta vuotta ja hänellä oli katala neuvonantaja. Missä joskus on voimakkaampaa oikeasti näyttää näitä samoja asioita tarinankerronnan keinoin, tai jopa osallistaa pelaajat tilanteisiin, missä tämä maailman rakennus on tärkeää. Jos vaikka Merhealissa pelaajat on saapumassa kaupunkiin, jossa taikuus on rajoitettu ja taiankäyttäjiä vainotaan, mä voisin vaan kertoa heille, että tämän kaupungin portit on suljettu ja täällä muuten sitten taiankäyttäjien on syytä varoa, koska velhometsästäjät heitä etsivät. Mutta mä voin myös kuvailla, miten porteilla on monta etsintäkuulutusta erilaisista taiankäyttäjistä ja miten jossain palaa valtava rovio täynnä taianomaisia tekstejä. Vielä parempaa, vartija portilla saattaa alkaa kuulustelemaan pelaajia ja kyselemään heiltä, hetkinen, mikä sauva tuo on? Onkos nämä tekstit, sisältääkö nämä taikuutta? Näin mä olen osallistanut pelaajat saman tien mukaan tilanteeseen. Ja tällöin heidän on pakko reagoida ja pakko alkaa oppia, mitä sun maailmassa tapahtuu. Neljäntenä, kerro sun maailmasta erilaisissa näkökulmissa. Monesti kun pelin johtajalla on joku ajatus maailmasta, minkä hän haluaa välittää, niin äkkiä jokainen majatalon pitäjä ja sitten kylän lapsi kertoo sen asian täysin samoin sanakääntein ja täysin samasta näkökulmasta. Oikeesti me usein muistetaan tällaiset tapahtumat aika eri näkökulmista, riippuen siitä, missä me ollaan kasvettu tai minkälaiset voimat meidän näkökulmaan vaikuttaa. Jos vaikka pelaajat on tässä taikuutta metsästävässä kaupungissa, niin ehkä osa näistä kaupunkilaisista muistaa velhosodan tällaisena suurena katastrofina, jonka taikaa käyttävät velhot olivat aiheuttaneet. Kun taas ehkä piileskelevät taiankäyttäjät itse muistavat, että pohjoinen valtakunta kävi heidän kimppuun kateellisina heidän taianomaisesta voimastaan.
Kun sä luot tällaisia mysteerejä ja hieman epäluotettavaa tietoa, siitä maailman rakennuksesta tulee sellainen palapeli, jota pelaajat itse koittaa aktiivisesti selvittää. Ja tällöin se totuuden löytäminen on nimenomaan heitä mukaansa vetävä elementti tätä maailmaa. Ja tällöin pelaajat alkaa luoda omaa näkökulmaa sun maailmaan, mikä antaa heille lisää omistajuutta tästä yhteisestä tarinasta. 5. Anna pelaajille omistajuutta yhteisestä maailmasta. Kannattaa muistaa, että vaikka pelin johtaja tekee paljon työtä sen maailman määrittelemiseksi, niin siinä kohtaa kun pelaajat istuu siihen pöytään, siitä maailmasta tulee kaikkien yhteinen. Ja mitä enemmän pelaajat pystyy itse vaikuttamaan myös sen maailman historiaan tai vaikka siihen omaan lajiinsa, mitä he pelaavat, tai vaikka oman hahmon taustatarinassa määritellä jotain valtakuntaa ja konfliktia, niin sitä enemmän he alkavat myös sitoutua siihen maailmaan. Kun se on kaikkien yhteinen, sen kohtalo ja tavat alkavat kiinnostaa paljon enemmän. Sä voit käyttää tässä vapaata tyyliä. Kyse voi olla siitä, että pelaajat saa luoda oman taustatarinan ja määritellä sinne omat sivuhahmot. Tai voi jopa olla, että voit antaa pelaajan määritellä seuraavan valtakunnan, minne seikkailussa matkustetaan, tai luoda vaikka kokonaan uuden taikajärjestelmän siihen jaettuun maailmaan. Ja viimeisenä on monenlaisia tapoja nauttia. Kaikki ei tule siihen pelipöytään opetellakseen sun maailman historian ja kaikki erilaiset pyhäpäivät, mitä sä oot sinne ideoinut. Jotkut tulee sinne nauttimaan tarinasta, toiset käymään läpi taistelun pelimekaniikkaa, ja nämä piirteet on hyvä huomioida, koska erilaiset asiat siinä maailmassa kiinnostaa eri ihmisiä. Sä voit edelleen maailman rakentaa sellaisiakin asioita, mitkä ei vielä päädy siihen pelipöytään, tai mihin kaikki pelaajat ei tartu, jos se on susta mielekästä. Kaikki vaikuttaa kaikkeen. Se sun maailman rakennus ei missään tilanteessa mene hukkaan, vaan se vuotaa jokaiseen asiaan, mitä siellä pöydässä tehdään. Eli pitäkää hauskaa. Hei, kiitos kun katsoit tämän videon. Muista tykätä ja tilata kanava, jos et vielä ole niin tehnyt. Ja kerro hei kommenteissa, mikä on sun lempifiktiomaailma ja mistä syystä. Nähdään ensi kerralla.